Moikka! Eilen vietettiin liikuntapäivää Turun toimipisteessä yhteistyössä FC Interin ja muiden vierailevien tähtien kanssa. FC Interaction on Interin toteuttama konsepti seuran vastuullisuusohjelma. Luvassa oli erilaisia pallopelejä sekä erilaista toimintaa. Tässä pääsin sitten Interin maskotin kanssa tanssimaan valssia. Läheisellä naapurikoulun kentällä vähän harjoiteltiin sitten sirkustaitoja ja meidän työntekijät oli läsnä koko tapahtumassa. Oli huippuhienoja pisteitä. Siinä meidän työntekijät sitten yrittää vähän köydenvetoa. Hyvä siitä tuli. Ja täällä työntekijät kannustivat opiskelijoita kesäkunnon testauksessa. Ja tietysti Ansku lähti kokeilemaan omaa kuntoaan. Hyvin se meni. Todella hyvin. Ja tässä katutanssija Pepe näyttää upeita tanssitaitojaan. Kiitos hienosta päivästä Jani Meriläinen sekä FC Interin ohjaajat ja muut vierailevat tähdet. Hyvää kesää kaikille!